Hei rakkaat penkkipunnertajat. Mulla olisi muutama juttu, mitkä sun kannattaa handlata, jos sä haluat lisäkiloja sun nostoihin. Ensinnäkin lähde hakemaan kosketuspenkkiin tuolta yläselältä niin korkealta kuin mahdollista. Mielellään vaikka tuolta ihan niskasta asti. Näin sä saat rinnan mahdollisimman ylös ja sitten lavoillakin on tilaa liikkua. Toinen tärkeä kosketuspiste on tietysti jalat lattiassa. Jalkojen avulla me saadaan paremmin ylläpidettyä asentoa ja parannetaan voimantuottoa. Ilman, että kantapää nousee, ajattele, että sä puskisit sun varpaita eteenpäin, samalla työntäen itseäsi ja sun yläkroppaa telineitä kohti. Ylläpidä tätä jatkuvaa jännitystä jaloista. Kolmas kosketuspiste on tietysti takapuoli penkissä. Esimerkiksi voimanostosääntöihin kuuluu, että takapuoli ei saa nousta penkistä. Sen sijaan, että pusket takapuolen tiukasti kiinni penkkiin, niin kokeile pitää ihan vain kevyt kosketus, niin kuin takapuoli leijuisi penkillä. Tän avulla sä voit saada vielä isomman kaaren aikaan. Edellä mainituilla saat ihan varmasti tehoja sun penkkiin. Jos koit tämän postauksen hyödyllisenä, tykkää, jaa ja kommentoi sekä ota mun tiliseurantaan, niin saat näitä vinkkejä jatkossakin sun feediin. Penkkipunnerruksia.